Moi, mä oon Daniel, Furron perustaja. Mukava tutustua. Me perustettiin Furro yhdestä syystä. Me halutaan tehdä lemmikin turvaamisesta oikeudenmukaista ja järkevän hintaista. Furro ei ole vakuutusyhtiö. Furro on uuden sukupolven tapa turvata lemmikit. Aivan kuten Airbnb ja Uber mullisti omat alansa yhdistämällä teknologialla ihmiset ja muut osapuolet toisiinsa, me tullaan tekemään sama lemmikiturvassa. Furron malli perustuu yhteisön voimaan ja fiksuun teknologiaan. Tätä me kutsutaan yhteisölliseksi vakuuttamiseksi. Tämä malli on osoittanut jo maailmalla toimivuutensa. Nyt tämä malli on aika tuoda Suomeen. Miksi tällä uudella mallilla on isossa kuvassa merkitystä? Lemmikit on meidän perheenjäseniä. Kuitenkin lemmikkien hoitojen hinnat ja vakuuttaminen ovat nousseet vuosi vuodelta viimeisten vuosien aikana. Liian moni joutuu tilanteeseen, missä lemmikkiä ilman vakuutusta tai sitten jo ensimmäiset eläinlääkärikäynnit voi olla tosi yllätyksellisiä, ne voi maksaa jopa 1000 euroa. Me halutaan muuttaa tämä. Furro on rakennettu niin, että se tarjoaa noin puolet edullisemmin samantasoisen turvan kuin perinteinen lemmikkivakuutus. Meiltä kysytään paljon, että miten Furro voi olla näin edullinen. Se perustuu matematiikkaan ja turvan rakenteeseen. Ensinnäkin, kun perinteisen vakuutusyhtiön suurehkot kulut ja voittomarginaalit jätetään pois, säästetään sillä noin 35%. Toisekseen, kun kumppanoidutaan eläinklinikoiden kanssa, jotta jäsenet saavat hyvää ja laadukasta hoitoa kuitenkin järkevin hinnoin, sillä säästetään noin 20% lisää. Yhdessä nämä tuovat selkeän säästön koko meidän jäsenistölle. Miten tämä kaikki sitten käytännössä toimii? Liityt Furroon ja sä saat sun omalle lemmikille hintaennusteen. Se on arvio sun lemmikin keskimääräisestä kuukausimaksusta. Lisäksi sulle kerrotaan vaihteluväli. Joskus sun maksut on vähän vähemmän, joskus vähän enemmän, vähän niin kuin pörssisähkössä. Mutta keskimäärin sä säästät selvästi verrattuna perinteiseen lemmikkivakuutukseen. Kun sun lemmikki tarvii hoitoa, sä asioit mieluiten meidän yhteistyöklinikalla. Siellä sä maksat vain omavastuuosuuden ja kaikki muu hoituu automaattisesti. Kuukauden lopussa kaikkien jäsenten maksut kootaan yhteen ja maksat vain oman osuutesi. Me ei rakenneta Furroa ylhäältä alas, vaan me rakentaa sitä yhdessä. Jo ennen meidän palvelujulkaisua meillä on ollut iso määrä ammattilaisia mukana. Eläinlääkäreitä, kasvattajia ja kouluttajia. Ja tietysti ennen kaikkea meillä on ollut mukana iso määrä lemmikinomistajia, jotka haluaa olla osana tätä muutosta. Joka kuukausi niin ammattilaisia kuin lemmikinomistajia on mukana enemmän ja enemmän. Me ollaan vasta alussa. Ja just nyt on oikea aika hypätä mukaan rakentamaan yhdessä tulevaisuutta, missä jokainen lemmikki saa ansaitsemansa turvan. Tervetuloa mukaan!